valtava määrä. Miksi mulla on kahdet polvilämpöä? Keneltä mä parastinko mä joltakin? Nää ei haise multa. Nää on jonkun... Nää haisee enemmän halliita. Joo. Eli ollaan Hämeenlinnassa likellä Jouko Aholan salilla. Täällä on Suomen Voimannostoliiton Voimannosto SM-kisat, mihin osallistuu ensimmäistä kertaa. Ja tavoitteena on tietenkin rikkoa kisaennätykset, kun niitä ei aikaisemmin koskaan tehnyt. En yhtään tiedä, mitä nyt loppujen lopuksi tulee, mutta pääasiassa saa nyt muita huippu... Tai siis ei muita huippunostajia, vaan huippunostajia esille. Esimerkiksi nyt samassa sarjassa nostaa Saari, joka katsotaan saako 7. mestaruuden putkeen. Täällä on kyllä tosi kovia haastajia. Mulla on varustetarkastus, niin pitää mennä varusteet näyttää ja ehkä palkata. Kuka on jättänyt tyhjänä? Tällä vai? Just oikein. Seuraava vai? Juu. Ei muuten enemmän. Täällä on ihan paskat nää. Täällä on korkeaa. On mulla vähälle toiset, mutta... Ota toiset, noi on vähän liian pitkät. Okei. Okay. Mitä nimeä oli tuonne vielä? No mitä hajuu, mitä kaikkea tässä nyt loppujen lopuksi pitää tehdä, niin onneksi täällä on Jari kertomassa. Ja monia muitakin sitten. En sitä tiedä, mitä teillä tapahtuu. Ei sitä. Niin. Saari jo pummaa kyykynä. Elää mannu. Sekin on joskus käynyt. Onko? Joo. Hitto, mikäköhän mulla oli tossa penkissä? Mulla on 14, sä oot aika paljon pitempi, varmaan lähelle 20. Mikä ne laitat? 19. Niin, 8. 18. Voitaisikin saa 50 aloituspaino, niin painaa jonkun verran. Niin, 105 se on kyllä. Mun mielestä Oulussa mulla oli 18. Mikä, onks tossa 9 taisi olla mulla? Sitten sä merkkoot aina tänne. Joo. Ja penkki on sillä puolella. Sitten annetaanko käsille? Niin, eli sentteri. Ja... Sitten se... 9. Joo. Ja sitten kyykky vielä. Aika paljon ylöspäin sulla. Vai mulla on joku... 2-2. Mennään vielä. 2-5. Pelaa sitä. Se on aika hyvä. Näyttää ainakin hyvältä. On. Se on siinä aika liikin. Juu. Ja en mä siis... On se alempana sitten kisassa, eikö? Onko? Ei oo. Ei oo, sun on korkeampi. En mä oon niinku treeneissä mitenkään hifistellyt, että se on vaihellu, ettei se ihan niin tarkkaa oo. Niin. Kun ei joudu kuitenkaan ulos kävelee minkään 3,5... Sit jos siellä olisi niinku 3,5 ja sen kanssa joutuis kävelee ulos, niin totta kai sitten, mutta... Niin, ensi vuonna on sulla. Niin, on. Ensi vuonna aloitukseen laitan 3,5 ihan sama mitä. Tämä on todisteellisesti ylhäällä nyt. Se voipihan saa kokeilla aina. Tuolla on niin vahva varmistaja. Että toi yksi Valtteri. Ja Jokkikin on. Niin ihan, siis Jokki on niinku järjestä, sit se on onko se levypaikana tuolla? Niin. Vitsi, se on kyllä sekaisin. Siis niinku hyvällä tavalla. Siis ihan, kun nää vaatii ihan sairaasti. Niin, siinä sen näkee, että se aattelu on niinku... 2-5. Joo. Mä voitin. Mulla on kaikkein korkeimmalla kyykyn telineessä. Joo, tämähän on justi se rankin järjestä. Seuraavaksi toi punnitus. Siinä ainakin vissi henkkaria tarvii aloituspainot. Annetaankohan tossa kaikki? Varmaan. Annetaanko Jari tossa kaikki aloitukset? Kyllä. Joo. Niitä sopi muut, oliko se 5 minuuttia ne ryhmän loppuja. Siinä kato, saattaa olla tulevaa meistä. Oho. Mind game sit jo alkaa. Joo, se on kovassa kunnossa. Pitää olla huolellinen. Koska ollaan yhdessä ryhmässä, niin mä oon ehkä loppupäässä penkissä lopettaa, mutta ihan alkupäässä maastavedossa. Niin mä pääsen, mä voin jäädä siihen niinku, no en mä nyt viimeinen oo penkissä. Siinäkin. Aivan kohta. Aivan kohta. Valmentaja guru. Ai
Ai. 104. 3,5 oli paino. Jos olisin käynyt vessassa varmaan, niin 104,2. Et vasta se nyt pitää mennä vessaan. Sai lappuja noihin yrityksiin. Ja sitten tähän jotain mottoja ja saavutuksia. Mitähän saavutuksia tähän pitää laittaa? 205. 200, koska piti laittaa isompi kyykky aloitukseen kuin penkki. Ja 245. Joo. Niin mä ajattelin, että 650 aloitus, niin sitten sit pitäisi jäädä. Herran jumala, miten leveä selkä. Saanko vetosukat olla kyykyssä ja penkissä? Saa, kunhan ei vaan kosket polvilämmittimistä, niin sen pitää olla niinku väliin. Alhaalla on rullattuna. Joo, lähinnä, että mä ei tarvi sukkia vaihella. Ei. Minä vien aina kyykyssä eri ja sit vähän penkki. Okei. Kokeilehan miten ylös mä mennään. Ihan tää. On täällä, kato. No, mennään. Ei ois uskonut. Ei, kun mä mietin, et koska meillä alkaa edes. Yli 16.30 vai mitä? Niin. Mun mielestä se oli ilmoitettu ainakin. Niin, on tässä vielä kaksi. Millä sä avaat? 205. Hui saatana, melkein kuolin. Okay. Tai siis silleen, kun ei tässä nyt ekaa kertaa niin kisaa, niin mieluummin saa tulosta vaan niin kuin tehtyä ja hyvä fiilis ja sitten hyvä ensi vuoteen tulla kisaamaan tavallaan. Varmaan vielä pari kertaa tulee käytyä ennen omia nostoja. Tai siis kun kuitenkin vähän tulee paskaa housuu, niin ettei tulisi ihan hirveesti. Jumalauta, sä oot täällä mua kyyläilemässä, fanipoika oikee. Ei, voi. Mä oon menossa vessaan. Älä vale. Niin, mä kävin tuolla, jos sä haluut minä nuukkimaan. Kannattaa olla banaaneit mukana. Paras välipala ikinä. Harrastuksia perheestäsi, motto jne. Ei kyllä ole ei mitään. Ei ikinä yhtään mitään. Ei ikinä makeita haasteita. Ei enää ikinä. Kehu, että tulee pitkää päivää levypoikana tekemään. Tuolla on kisat meneillään. Toki viime vuosina vähän vähemmän. Pitäisikö sun olla hommia tekemässä? Eikä vaan paskaa purkassa. Näin siinä käy. Siis Jouko on itse tuolla hommia vääntämässä ja sitten Valtteri on laiskottelemassa. Mä tulen ne bronssimitalit sieltä, kun tämä tulee. Ja Hautala valmistautuu. Kaikki peli! Revistö sieltä! Tää on kolmis, no niin, sitten Hatulainen, no niin, Risto, nyt sitten. Hopea mitali nosto. Risto! Anna mennä! Aika on! Tuossa siellä nyt! Tässä huolella ja pitki Ristossa loppua. No niin, nyt sitten. Piuskalla koukukin ja vetona! Ja vetona! No niin, taakko valmiita, Suomen raudat. Hautala. No niin, tuolla. 360 ja puoli. No niin, sitten. Tämä on hyvästi nosto. Viimeisen, tai kokeilin tuossa alkuviikosta silleen, että pyykkäsin tälleen, että katoin poispäin, ettei ollut seinää lähellä ja sitten kuvasin vähän syvyyttä. Mulla on se, tää mun haipa-tyyli on vaan
Se on yllättävän vaikea päästä sillä syvyyteen, ainakin itsellä verrattuna low bariin. Joutuu niin paljon, tai menee polvi niin paljon eteenpäin. Ja ensimmäinen Suomen mestari, kultamitala. Tuomas Hautala, Lapua ponnistus. Ja myös samalla palkinnot on jakamassa ponnistuilta varapuheenjohtaja. Nuutti kertoo tuolla hirveitä tainoita. 800 paunaa tänään vetää. Niinkö sanoit? Saario vetää. Sinä? Saario. Nuutti. Mä otan 771 paunaa. Nuutti se sanoo. 3,5. Nämähän ne laskuu aina kaikki. Niin. Minä vaan nostan. Silläkö niitä mestaruuksia tulee? Se on se. Kaikki on nostettava, mitä nämä on. Aivan. Mä en kyllä ymmärrä, miten ihmiset, tai siis itse ei pysty pitää täällä. Täällä ei mitenkään, muu pitää heti painaa luihin. No ei. Se on tarpeeksi pehmeltä, niin, totta. Se uppoo sinne. Niin, luut tuntuu niin. Liian laaja. Poikka poika. Tällä seisoskelua. Mut pitäis melkein olla tota sille, että olisi ajastanut ihan viimeisissä treeneissä muutenkin. Menee aina ite niin fiilis pohjalta, kun sen verran selittelee, että tähän liken uudelle puolelle pitää tulla treenaamaan tässä keväällä. Osa! Jep! Hyvä! Ja samalla lailla taas huolella. Hyvä alkuasento. Rauhoita kunnolla. Ja samalla lailla syvyys. Jep! Hyvä! Hyvä! No siis se näyttää syvemmältä, mutta sitten kun rupeaa niin katsoa näitä, kun polvi tippuu siinä, niin en paljon enemmän itsellä kuin muilla. Niin. Joo, ainakin edestä se oli ihan täysin ok, mutta eikä se, mitä se yksipunainen siihen haittaa, ei mitään.
Sieltä vaan. Kun kaikista sä onnistuneet nostat, niin sit mä oon ihan helvetin tyytyväinen. Monissa muissakin kisoissa se aloitusraudan kanssa monesti käy vähän niinku liikaa jossain määrin. Kyllä. Et jos ei se nyt tulekaan ja sit se lentää ylös. Se on parhaimmillaan tuo aloituspainon valinta aika semmoista taktikointia. Että... No, no, sinä, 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 sinä. Sitten laitetaan viis punaista lukko, Sieltä niin, hyvä. Brack! Tarkkohan kädet tarkkohan. Minuutin aloitus 6-0. Mikko Nurmi, M3. Liikkula Ilmonen, lautapotku Liikkula Ilmonen. Vielä kolme nostajaa. Katsonkohan mä oikein, että Saari aloitti 3-40. Aika sairasta. Huolella! Paine täyteen, kun lähdetään. Squat! Ja näin hyväksytty nosto. Kynnönen. Squat! Joo, sieltä! Rack! Laitetaan 4 punaista pitoneja. Sitten ei tarvitse kuin penkkaa 222,5. Kyllä mun on pakko toi seuraava saada ylös, koska kyllä mä yli 2,15 varmaan tänään penkkaan. Täysillä vaan! Yli kyykyn ei saa penkata. Mitäs? Mikä meininki? Ihan hyvä. On the ground. Jos mulle tulee epäonnistuminen, niin sit mä keksin kyllä selityksiä. Niin riippuu ihan siitä, miten menee. Niin. Mistä se sitten? Ja jos se tulee ylös, niin siltikin mä keksin selityksiä, että mä sanon, että no toisaalta varmaan 50 kiloa. Niin ja sitten se, että kun se on 500 painoa 600, niin se on liikaa matkaa. Niin. Mansukoski lupas kameran ulkopuolelle, että se tulee Suomen vahvimpaa. Lupasi. Joku löytyy, joka maksaa tuota osallistumismaksun. Mä lupaan tullut. Squat! Niin, täällä on kyytiä silleen. Ja paino! No niin, ja jos nosto ruutinsa, hyvä! Ja paino! Odota. Rack! Hyvä. Huolella sit alkuasentoon! Liian jämäkästi vaan ja paino sen sisään, kun mennään alle. Rokkeesti! Ja meeeee! Rack! Rack! Helppoa! Ja näin, 2-1 nosti. Hyväksyttiin. Toi tasaluku, tai siis tollaset 225 ei olisi pakosti tullut, kun se ei niinku kuulostanut niin hyvältä kuin 500 paljoa. Oikein. Joo. Tos niinku Saarien nostoista huomasi hyvin, että se eka oli paljon vaikeampi kuin toka, kun sillä pyörähti vissiin tanko pikkasen niskassa. Tuliko 3,5? Ainakin hymmäilyt tää sen verran, että varmaan tuli. Tuli. Olis tullut 3,5. Olis. Squat!
Ja joskus se nostaa. Se on aika varmaan vähän säätää. Mikä oli viimeinen? 85. 200 aloitan. Sen nyt pitäisi olla hyvin varma. Ja tuntui hyvältä toi 85 kuitenkin. Kanssa. Tässä vaan itsellä tulee alle haasteessa. Maveen lämmittely. Nurmi valmistautuu. Start! Press! Track! Kaks puolikas lisää, kaks puolikas lisää. Jaa, hyvä, hyvä. Start! Press! Track! Sitten on sama paino. Jaa, hyvä, pystyy. Menkää 15 kurvakymmentä. Start! Press! Ja pidä! Track! Jaa, hyvä. Start! Press! Rät! Jaa, yhdessä nousta. Ja näin. Start! Press! Rät! Jaa, yhdessä nousta. Ihan kiva aloitus. 207,5 seuraavaa. Ja varmaan sitten 2.15 viimeiseen niin kuin kisaennätyksellä ottais. Tietenkin jos nyt isompaa pystyy ottamaan varmasti, niin otetaan. Mutta toisaalta Kriikkulan toi penkki, mikä tossa oli, ja toi ihan helvetin nätisti kyllä liikkuu. Saa nimittäin toi Sistonen Kriikkulasta kovan vastuksen. Jossain vaiheessa siis pelkkää penkkiä. Ja Simon pitäisi tulla jossain vaiheessa. Tuolla se kattelee, niin Simon pitäisi jossain vaiheessa tulla voimannostokisoihin. Meillä vähän puhuttiin, että ensi vuodelle otettaisiin haasteet. Sekin tulisi penkkihirmuna ihan voimannostoon. Press! Työnnä, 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 työnnä! Ei lähtee nyt likoilla. Start! Press! Työnnä, työnnä! Oikein! Hyvä Jarkko! Hieno! Katosta läpi! Paine täyte, paine täyte! Start! Press! Lähtee, lähtee! Ihan suunnitelmissa pysyy, eli 2.15 viimeiseen, niin se on kisaennätys. Jos kisaa kaksi kertaa vuodessa, 2,5 kiloa joka kerta, niin se on 5 kiloa vuodessa, niin 10 vuoden päästä kova peli. Start! Press! Ja ylhäällä on ja hyöksyttynä. Tyytyväinen on 2,5 kilolla se kisaennätys. Ehkä jäi vähän, ehkä ei. Tuhat tavallaan liikaa jossitilla. Seuraavaksi maastaveto. Tässä ei ole hirveästi aikaa mulla lämmitellä, koska mä oon siellä niin alkupäässä. 2,45 otin alkuun, että sen pitäisi olla kyllä helppo. Että siinä pystyisi vähän ottaa isompia kohotuksia. Down! Kaksi puolta pois ja kymppi tilaa. Down. Down.
Sama paino. Ja hyväksytty nosto. Down. No niin, hyväksytty nosto, hyvä. Ja saani on valmistautunut. Down. Ja näin, hyväksytty nosto. Arvosti! Annetaan! Hyvä! Hyvä! Down! Hyvä! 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 Sitten Läänänen. Overtiin palokka. No niin. Hyvä. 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 Ja näin. Hyvä. Nosto hyvä. Niin on. Down. Ja näin. Hyvä. Nosto. Varmo veto. No niin, nyt. Hyvä tokka! Joo, pidä! Down! Hyvä, hyvä nosto. Jaa, juu, tuli puolelle kiloa, meni yhteistyössä Suomen rikki sinne Saariolle. Hyvä. Ne uudet tulee sieltä sun täältä nyt sitten ja... Puolella kaikki peliin nyt sinne, viimeinen veto! Asennetaan! No niin, ja hyväksytty nosto, hyvä. Toi 270 oli vaan joulukuussa oli jo itselle sellainen rauta, mitä pystyi ottaa salille helposti. Niin kun, joo. Mut sitä, no kisoissa nyt on otettu. Niin. Kisoissa on eri. Ja mä oon saanut nyt... Ja ton peukalolukon mä oon saanut nyt sellaiseksi, että... Se pitää hyvin. Joo. Ja. No, pitäis vaikka 400 kilolla ihan niinku... jos vaan jaksais vetää. No mut jos treenit on ollut vähän rikkonaista, niin 270 on kova kisaveto. Juho selitteli jo mun. Just niin vahva olin tänään, kun... Tai siis ainut missä ehkä jäi vahva, niin oli penkki, kyllä se ehkä 2,5. Niin. Joo. Ei... Täydelliset niin kun nostot. Ne valinnat oli hyvät. Niin. Syksyllä voimannostokisa uudestaan tekee ensi vuodelle tuloshaja. Ja... Ne on helpompi peijänempi ja heikompi ja toninko. Niin, syksystä jotkut voimannostokisat tehtiin tuloksen penkin SM ja voimannosto SM ensi vuodelle ja sitten ensi vuonna on toivottavasti taas samoihin aikoihin penkin SM ja silleen niin pystyy ottaa jonkunnäköistä treeniblokkia näihin niin kuin voimannostokisoihin ja sitten loppuvuoden keskittyy vahvan miesjuttuihin. No itse asiassa edelleen mulla jatkuu kyykky ja toi maastavetopriorisaatio, koska ne on Norjan vahvamieskisoissa. Sinne pitää parantaa toki. Nyt mä yritän opetella nopeasti kyykkäämään siteillä ja sellaista, mutta siitä tulee uutta videota. Onneksi on. Eikö vielä? Ei, vielä on nosto vielä. Saat jo Suomen ennätyksen teit yhteistyö. Aikki sinne! Jalka kiitos. Vielä ois 2 pystyn tekemään. En 100 kilolla häviä. Mut joo. Tässä oli tällainen, ehdottomasti kaikkia suosittelen, jos käyt salilla, teet kyykkyä, penkkiä ja maastavetoa, niin Suomen voimannostoliiton kisoihin, voimannostokisoihin. Näistä saa sitä motivaatiota. Itse yritän nyt myös lähteä kisaamaan just silleen, että näyttää jonkunnäköistä esimerkkiä, että jättää sen ekon pois. Ihan helvetin mukavaa porukkaa. Tuut tekemään tuloksen lavalle ja silloin jo niin kuin voittaja ihan, kun astuu lavalle. Niin. Kyllä, kauniita sanoja. Ei lähtenyt. Hyvä yritys. Kiitos.
Neljäs tuloksikin Suomen ylitys sitten kohenee, eli on myös Saarion nimissä. No niin. Yhteistuloksia tulee 10,5 kiloa lisää. Eikä huuvella minuun. Ei. Tanko Armis, nyt meillä on viimeinen. Näiden kisojen viimeinen otto. Yhteistuloksen Suomen ylitys ja maastonotto Suomen ylitys. Toivottavat Saarion nimissä, mutta nyt nimissä täällä on uudet lukemat. Jari Saario, Juokoske Punnerus. No niin, siinä on.